Maapallon kantokyvyn rajat tulevat vastaan. Se vaikuttaa vääjäämättä siihen, mitä me tullaan tulevaisuudessa kuluttamaan. Paluuta vanhaan ei enää ole. Samaan aikaan tiedetään, että sosiaalisen median vaikuttajilla on yhä enemmän vaikutusvaltaa siihen, miten heidän seuraajansa kuluttavat ja käyttävät rahaa. Kyse ei tietenkään ole vain yksilön valinnoista. Myös yrityksiltä odotetaan enemmän vastuullisia tekoja ja myös ratkaisuja. Yritysten tulee jatkossa toimia siis vastuullisemmin ja läpinäkyvämmin. On siis selvää, että tavat, joilla vaikuttaa markkinointibisnestä, on totuttu tekemään ja näkemään, muuttuu nyt myös. Mutta tämän muutoksen suuntaa me ei ymmärretä vielä täysin. Me väitämme, että vaikuttajamarkkinoinnin tekeminen tulevaisuudessa nojaa yhä enemmän arvopohjaiseen yhteistyöhön yritysten brändien ja vaikuttajien välillä, eikä pelkästään tavoittavuuslukuihin tai seuraajamääriin. Me kysyimme, mitä vaikuttajat itse tästä ajattelevat. Mitkä arvot on sulle tärkeitä, kun sä puntaroit yhteistyötä brändin kanssa ja mitä sen valinnan teet? Siellä on varmasti aika paljonkin semmoisia arvoja, mitä mä mietin, mutta tänä päivänä tuntuu, että tämmöinen vastuullisuus on aika ykkösenä siellä. Kotimaisuus on myös yksi semmoinen arvo ja ehkä just semmoinen samantyyppinen niin kuin inhimillisyys, mikä näkyy niissä mun omissakin sisällöissä. Mä ajattelen tosi samalla tapaa kuin silloin, kun mä ostan itselleni jonkun tuotteen kaupasta, että onko tämä sellainen brändi tai niin kuin yritys, kenen kanssa mä jaan samanlaiset arvot ja mitä mä haluan tukea. Mulla pitää oikeasti olla tosi kova palo, kun mä lähden tekemään jotain yhteistyötä. Ja sitten kun se palo on, niin se on tosi helppo toteuttaa, koska mä palaan halusta tehdä sen ja on innoissani niin kuin tuomassa sen niille ihmisille, jotka on siitä kiinnostuneita. Millaisista yhteistyöehdotuksista olet kieltäytynyt ja miksi? No yksi, mikä tulee mieleen heti, niin on tällainen, pyydettiin tekemään semmoisen juuston ympärillä sellainen tapahtuma ja siihen ruuat ja kuulosti tosi kiinnostavalta, mutta sitten mä olisin, että vitsi, kun mulla ei ole mitään, toi juusto ei sytytä musta yhtään mitään ja mulla ei ole mitään suhdetta siihen juustoon, että en mä kyllä pysty lähteä tekemään tätä. Ja sitten siellä oltiin toisessa päässä vähän ihmeessä sille hetkinen, että pitääkö sulla olla suhde tähän juustoon, että sä tulet tekemään tämän keikan. Sitten mä olin silleen, että no todellakin pitää. Et mä oon oikeasti tolla tasolla siinä mun asiakkaiden niin kun, siinä, että meidän niin kun tarpeet kohtaa. Mä ehkä niin kun vois sanoa yleisesti, että sellaisten, joiden yritysten tausta tai arvot tai jopa ehkä jotkut henkilöt, jotka omistaa sen yrityksen, että tavallaan, että jos ne ei kestä silleen päivänvaloa, niin se on niin kuin sellainen ehkä niin kuin isoin tekijä. Koen, että se ei ole niin kuin, ei mun omalle tekemiselle eikä myöskään niille brändeille uskottavaa, jos me tehdään niin kuin yhteistyötä semmoisten brändien kanssa, jotka ei arvomaailmaltaan kohtaa. Niin kuin ei ole yritystä, kenen kanssa mä en tekisi yhteistyötä, mutta sitten se, että koska mä teen kaikki mun yhteistyöt niin kuin mun rehellisten mielipiteiden pohjalta, niin sitten se, että jos mä tekisin vaikka jonkun yhteistyö- ja postauksen jollekin yritykselle ja se saisi sen esikatseltavaksi, niin voi olla, että se ei koskaan haluaisi, että mä julkaisen sitä postausta, koska mä kertoisin siinä mun rehellisen mielipiteen. Mä oon kieltäytynyt esimerkiksi semmoisesta yhteistyöstä, jossa oli mun mielestä sinänsä siinä kampanjassa ihan hyvät arvot, mutta mun silmissä se näyttäytyi vain yksittäisenä kampanjana kokonaisuudessa, jossa oli sitten kuitenkin isossa kuvassa niin kun paljon pielessä. Tuli semmoinen olo, että tällä kampanjalla niin kun halutaan nyt ostaa semmoista hyvää imagoa sille yritykselle, mutta sitten se yritys ei kuitenkaan kautta linjan toimi sen kampanjan arvojen mukaisesti, niin mulla oli ihan selvää, että mä en voi lähteä tämmöiseen mukaan. Kuinka paljon sun yleisön odotukset vaikuttaa näihin valintoihin, joita sä teet? Ehdottomasti ne myös vaikuttaa, ja mä huomaan, että tänä päivänä yleisö on tosi kriittistä. Ja mitä enemmän puhuu tämmöisistä vastuullisuusasioista tai arvokysymyksistä tai yhteiskunnallisista teemoista, politiikasta, niin sitä valveutuneempaa porukkaa sinne seuraajakuntaan myös eksyy, jolloin mä en myöskään halua enkä voi aliarvioida mun omaa seuraajakuntaa. Et mä käyn koko ajan tosi aktiivista keskustelua mun seuraajien kanssa, joten mä oon aika hyvin myös kartalla siitä, että mitä he multa odottaa. Jos mä tuon esiin vaikka jotain sellaisia tuotteita tai teen yhteistyötä jonkun brändin kanssa, jolla on tosi vahvat ja näkyvät arvot, niin sitten se, että mä pyrin tuomaan nämä asiat mahdollisimman selkeästi esiin, että niitä ei ymmärretä väärin, koska sitten helposti ihmiset ymmärtää asioita väärin,
tai ei näe kokonaiskuvaa, niin se on ehkä vaikuttanut enemmänkin siihen, että täytyy olla tosi paljon tarkempi, että kukaan ei saa väärää kuvaa musta tai sitten yhteistyökumppanista tai niin kuin, niin. Pidät sä itse asiassa brändinä tai henkilöbrändinä? No kyllä mä pidän. Mä oon se sama tyyppi, mutta sen mun brändin kautta se mun viesti tulee esille. Eli jos se ei tulisi nyt täällä somen puolella, niin kyllä se missio sitten purskahtelee jostain muualta, että oli se sitten vaikka politiikka tai joku muu media. Ja varmasti tulee muuttumaan nämä väylät tässä ajan myötä. Mä vierastan sitä ajatusta, että mä olisin brändi, mutta sitten toisaalta mä ajattelen, että mulla on ainakin jonkinlainen niinku henkilöbrändi tai mulla on brändi, vaikka mä en itse olisi se, mutta tietysti se erottaminen on vaikeaa, kun mun brändi henkilöityy oikeastaan yksinomaan minuun. Omasta mielestäni olen henkilöbrändi, niin mä oon syöttänyt sen sillä tavalla, että on olemassa 3 Jannea. Ja niin kun yksi Janne on se, mikä mä oon täällä kotona, mikä mä oon mun poikaystävälle, mikä mä oon mun hyville ystäville. Niin se on se yksi Janne. Toinen Janne on sit se työ-Janne, mikä mä oon ehkä sit enemmänkin just asiakkaille, yhteistyökumppaneille. Ja sitten 3. Janne on sit se, kuka on niillä videoilla. Mä olen niinku julkinen persoona tuolla somessa, mutta sit mä olen myös yksityinen persoona mun henkilökohtaisessa elämässä, mutta mä silti koen, että ne on niinku yksi ja sama ihminen, mutta siinä julkisessa persoonassa ei näy kaikki se, mitä on läsnä mun yksityisessä persoonassa, joten sitä kautta voi sanoa, että kun mä rajaan sitä mun yksityisyyttäni siellä, niin ehkä se sitten on brändi. Mitä sun mielestä brändien rakentajat yrityksissä vois ottaa oppia teiltä somevaikuttajilta? Mä itse ilahdun semmoista nokkelasta mainonnasta, jostain vähän uudenlaisesta, jostain mikä pysäyttää aina silleen, mitä? Ja semmoisen törmää valitettavan harvoin, mutta se ei niinku vaadi kauhean isoja eikä raskaita eikä kalliita koneistoja välttämättä. Mä vaan niinku uskon sen, että jos pysähdytään siihen, että mietitään, että kelle me ollaan tätä sanomaa nyt viemässä, ja löydetään oikea ihminen, jonka kautta puhutaan, niin pystytään tekemään ihmeitä. Mä kuitenkin näen, että se semmoinen aitous ja vilpittömyys toimii. Rehellisyys, se, että aidosti seisoo niinku niiden arvojen takana, joita viestii ulospäin, se on uskottavaa. Mä esimerkiksi olen tällä hetkellä siinä tilanteessa, että mä haluaisin ostaa auton, mutta auton maailma ei myy mulle autoja. Musta on niin kuin hämmentävä, miksi ihmeessä ei. Että jotenkin ajatellaan tosi semmoisena pienenä markkinana tai jotenkin suunnataan se vaan niin kuin tosi tosi pienelle ryhmälle se oman brändin markkinointi, niin se on silleen hämmentävä. Mä jaksan ihmetellä esimerkiksi just tätä automaailmaa. Mä en usko tämmöisissä asioissa tämmöisiin niin kuin pikavoittoihin. Se voi olla aika työläs tie lähteä niin kuin miettimään esimerkiksi vaikka noita vastuullisuusjuttuja ihan niin kuin alusta lähtien. Mutta mä itse uskon siihen, että se on sen arvoista, koska silloin niistä asioista on niin kuin helppo viestiä, kun tietää 100%, että tämä asia on oikeasti näin ja me oikeasti tehdään kaikkemme tämän asian eteen. Silloin se ei ole vaan sitä viherpesua, eikä tarvitse niin kuin jännittää sitä, että jostain takavasemmalta putkahtaa jotain epämääräistä. Jos sä itse tiedät, että sä niin kuin teet asiat niin hyvin kuin sä voit tehdä, niin silloin ei ole mitään hävittävää.